Eli tosiaan mä oon Excelin kanssa tehnyt, tai tein Excel-videoita aika kauan. Ja Excel ilmoitti mulle haluttomuutensa tehdä mukaisen Excel-videoita siten, että mä olin menossa kapille. Ja sitten siinä ennen kuin menin, niin tuli sähköpostiin viesti. Kävin lukemassa sen ja siinä luki, että YouTube-tilin salasana ei ole vaihdettu. Ja sitten mä soitin Excelille, mä ensin pelkäsin sitä, että joku on niinku saanut tietää esimerkiksi meidän tuossa salasanan tai jotenkin saanut vaihdettua sen muuten. Mä soitin Excelille ja sitten Excel sanoi, että puhutaan Skypessä. Ja sen jälkeen Excel sanoi, että Skypessä, että hän ei enää halua tehdä Excel-videota kanssani. Ja se tuli mulle yllättäen. Siis, jos Excel olisi puhunut kaikista asioista, mitä hän tuolla Jyväskylässä mainitsi, ja näistä mun kanssa, niin tää olisi voitu välttää. Mä oon kaukakusipää ja tämmönen. Mä olin vaan unohtanut laittaa sinne kanavan tietoihin sen meidän videon tietoihin sen hänen kanavansa. Nyt menee sanat sekaisin, kun mä yritän miettiä noita asioita. Ja siitä Excel sitten lintu. Oli siinä videolla sanonut. Ja toinen asia mikä oli, että sitä striimeistä meillä on netti. Se selittää sen. Siis jos me striimataan kumpi tahansa, niin netti on käytännössä kun se on, hemmetin netti. Me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Se on tältä erää sitten moro.